Hei vaan! Kuinka saat yksinäsi siirrettyä tommosen ison laiturin maille? 3 metriä syvyyttä ja 5 metriä leveyttä. Siellä on 2 5 metrin ponttoonia, 40 senttiä halkasijaltaan tuolla alla. Joo, ja nyt tähän väliin tulee tosiaan se, kun mä rakentelen sen laituritelakan, ja se alkaa vaikka nyt. Mä olin tehnyt tän kotona jo valmiiksi autotallissa. Pätkinyt valmiiksi nuo kaikki telakkapalikat ja sen jälkeen mökin rantaa. Niin kuin huomaatte, on aika kivikkoista. En ollut etukäteen oikein miettinyt mihinkä sen laita, mutta tässä on tärkeintä se, että tuolla ei ole hirveästi kiviä tuolla telakan edessä. Ja tää oli tärkein asia, mitä mä tässä justiin rakentelen, eli tämä tämmönen linkku, eli sen saa sitten nostettua itsestään maille. Totta kai sen piti laittaa tämmöiset tuennat, reivit. Ja tosiaan kun pohjoissa ollaan, niin susiahan täällä liikkuu täällä rannoilla. Mut joo, tämän saa sitten tehtyä siinä ja sen jälkeen sitten vähän nostamaan etuosaa ylöspäin. Mitään patupassia mulla siellä ei ollut, vaan silmämääräisesti vetäisin nuo silleen suurin piirtein samalle tasalle ja sitten vähän palikkaa tuonne alle, että se pysyy siinä ja sitten vähän reiviä tuentaa, että se ei pääse sivuttaa sitten kaatumaan. Ja tää oli tärkeä juttu tämä, että tähän eteen tämmöiset pienet tuennat, että nyt kun se paino tulee tohon, mikä on tuo linkkusysteemi, niin se ei pääse kaatumaan eteenpäin. Ja nyt seuraavaksi irrotan laiturin tästä kulkusillasta irti, uitan tämän tuonne telakan luokse ja sitten alkaa se tulikaste tai tulikoe tai mikä tahansa, että kuinka tässä käy. Niin kuin sanoin, ajatuksen asteella tämä toimii ihan helkkarin hyvin, mutta mitenkä käytännössä? Se nähdään kohta, mutta nyt minä alan irrottelemaan ja uittamaan ja sillä mennään. Ihan pieni vinkki semmonen, että kannattaa ehkä tehdä ennen kuin tulee pakkasia ja alkaa lunta sataa, nimittäin kivet on märkiä, ne on jäässä ja nyt kun lunta sataa, niin nämä on aika lipokkaat. Onneksi mua ei tarvii enää tuolla hirveästi kävellä. Eilen siellä piti vähän liikuskella, mutta tosiaan kyllä kannattaa jo siinä ennen ensimmäisiä pakkasia niin hoitaa nämä asiat alta pois, mutta kukin tyylillään. Joo, kukin tyylillä. Sitten alkoi tuo laiturin uittaminen, pahoittelen tuossa kun laitoin kamera eteen suojaa, niin se oli vähän tuuli työntänyt sen. No niin, nyt olisi laituri siinä ja tässä vähän kameraa ja tarkistan kameraa, kun se on täällä lumisateessa ja tuulessa ollut, että toimiiko kaikki, mutta sitten alkaisi se mielenkiintoisin osuus. Se ei muuta kuin liinaa ton linkkujutun ylite ja sitten vinssaamaan vaan sitä ylöspäin. Tästä olin silleen vähän, että nosti vähän liian korkealle, ei olisi ihan noin korkealle tarvinnut nostaa sitä, mutta sen jälkeen sitten sidoin taas toisella liinalla ton laiturin tohon linkkuun kiinni. Sen jälkeen otin ton pinssitaljan ja vedin tuonne vähän taaksepäin ja sitten ei muuta kuin lähdin vinssaamaan sitä linkkua. Kun huomaatte, että se siellä kaatuu ja laituri tulee mukana ja sitten se hyppäsi siihen rissoille ja sen jälkeen muuta kuin vetämään sitä ylöspäin. Ja tää tässä mikä oli pieni ongelma, niin tuolla vasemmalla laiturin päässä oli noita kansilautuja, että se oli tosi raskas tuo peräpää, että jos olisin ottanut ne pois sieltä, niin olisi onnistunut paljon helpommin. No niin, siinä se olisi. Pimeä kerkes tulla ja eikä jos haluaa itsestään tommosen raskaan laiturin nostaa, niin tässä on yksi keino. On niitä varmasti muitakin ja parempia keinoja. Mutta tämä laituritelakka-projekti tuli nyt tässä vaiheessa päätökseen ja nyt mä lähden ottaa parit oluet. Joo, ensimmäinen pieni ongelma tuli tässä näin, että vetäisin ensin tuonne yhteen mäntyyn tuon pinssin kiinni ja lähdin vetämään tätä näin. Se lähtee jo nyt kaatumaan. Niin sen pitäisi vielä. Joo, tuo idea ei toiminut, mutta kokeillaanpa toisenlaisella, äidinkieli tutuksi, toisenlaisella systeemillä. Liina kun on tuolla, että jos se laittaisi alemmaksi ja sieltä vetää, niin voisiko se sitten
Joo, ei muuta kuin sitten siirtämään kiinnekohtaa tuolle vinssille ja ei muuta kuin taas tiukastellen laittamaan liina kiinni tuonne laituriin. No, tää on pieni riski tässä, jos mä jää tonne seisoskelemaan. No, kokeillaan vielä ennen kuin alkan tekemään mitään lukitussysteemiä. Että miten sitten, jos mä tästä lähden sitä tällä vetelemään ylöspäin, niin vai onko tuo laituri peräpää lähtee tuolla kääntymään. Täällä alkaa tosiaan tuulemaan sen verran enemmän tänään tuossa aikaisemmin. Niin. Ja jos on tuolla perässä kiviä. Ja kun se olisi vaan kun tuo peräpää ei pääsi kääntymään tuon tuulen mukana tonne päin, niin sitten se saattaisi nousta tai tulla suorassa, mutta kokeillaan pikkuhiljaa. Kun olisi heti jo tajunnut, että laittaa tämän liinan tätä vinssin tänne, niin ei olisi mitään ongelmaa, niin kun huomasin, että se ei päässyt yhtään kääntymään, kaatumaan tänne päin. Niin kun olisin heti ymmärtänyt tuon, niin, mutta en ole mikään fysiikan asiantuntija, en ymmärrä fysiikasta juurikaan mitään, mutta joo, se pitäisi vaan mennä kerralla maaliin tää juttu. Fuck. No niinhän siinä sitten kävi, että ne meni noitte rissojen ohite, mutta no katsotaan, mä luulen, että mä kyllä saan jängättyä ne jollakin pitkällä lauvalla, mä saan nostettua ehkä. Kivet on märkiä, ne on jäässä ja nyt kun lunta sataa, niin nämä on aika lipokkaat tämä. Onneksi mua ei tarvii enää tuolla hirveästi kävellä. No niin, nyt se on siinä niin kuin pitää. Siinä se olisi. Pimeä kerkesi tulla ja pieniä ongelmia matkalla, mutta tosiaan nyt oli vedet niin matalalla, että teki tuo vähän ongelmia tuo, mutta muuten tosiaan jos olisi mennyt heti kerralla purkkiin, että kun mä sain nostettua sen, jos olisi tipannut rullien päälle, niin ei olisi tämmöistä säätöä ollut, että eikä jos haluaa itse sitä tommosen raskaan laiturin nostaa, niin tässä on yksi keino. On niitä varmasti muitakin ja parempia keinoja. Mutta tämä laituritelakka Biorekti tuli nyt tässä vaiheessa päätökseen ja nyt mä lähden ottaa parit oluet.